Tänään on käynnistynyt sähköremontti viikossa Lamminpäässä Tampereella purkuhommilla. Ja niin kuin aina, niin ihan yllätyksistä ei olla selvitty, mutta näyttää ihan hyvältä. Kohde on vähän pienempi, tässä joku 4 huonetta ja keittiö ja vessa. Kellari on joskus jo tehty ja ei kun 5. huone on tuo ylhäällä. Laskinkohan mä sen jo? Ehkä laskin. Mutta vähän pienempi kohde. Kuitenkin täällä on tietty heti vähän jemmattu rasioita katon sisään. Piti olla alkuperäiset katot, mutta mä tein nyt tommosen pikkureiän, jos me joku meistä pikkukynekologeista sais tungettua sinne kätensä. Sieltä sai kannen sorkittua pois, mutta täälläpä onkin kansi tuolla niin, että täytyy tehdä kikka. Tänne tulee Exacti kalusteet. Näytetään vähän tän näköistä kytkintä, esimerkiksi vähän tommonen pyöreälinjainen. Tää on ihan hauska. Täällä Villen ja Teemun kanssa turaillaan nyt sitten tää viikko ja katsotaan, ollaanko helatorstai töissä vai ei. Päivä 2. Loput kaapelit vedetty, melkein kaikki kalustukset tehty. Exactin kytkimet ja pistorasiat tuli tänne. Kiva pyöristetty reuna näissä mielestäni. Päivä 3. Valot päällä, kaikki testattu. Noin 9 henkilötyöpäivää käytetty. Uusia valasinpistorasioita jokunen. Uusia ulkopistorasioita myös 3. päivänä. Ja ulkovalaisin plafondeja. Ensin pistää päälle, mutta eihän meillä ole nyt sähköjä, kun tuo oli yksi kytkentä vähän väärin käännetty. Ville tuolla puuhaa kytkentää oven toisella puolella. Vähän olohuoneeseen lisärasiaa, että saadaan töllölle YMS-laitteelle tarpeeksi. Ei tarvitse käyttää jatkojohtoja. Ja vähän antennia ja tuplarasiaa. Huomenna sitten autotalli ja kaiken näköistä säätöä vielä. Keskuksen kytkentä ja sen sellaista.